Joo, sillä päästään tänne ihan alueen. Ihan hyvä paikka. Kato, me Sä ollaan pääset nyt pois. alueella. Joo. Siellä on vihuja, mutta kannattaa rallata vaan. Ollaan taas paremmin kuin edellismatsissa. Enemmän nearby. Tuolla suunta kolmas. 240. Mutta ei se enää voi olla. No eikö se voi, se on kato alempana. Eikö se on katolla, se on Niin. katolla, se on nuoli ylöspäin tuossa. Niin joo! Aivan, joo. Just. Aika tarkkaa oli. Siellä, äläkää kurkiko sinne. Elikkä yksi porukka on katolla, yksi me ollaan tässä. Valmistaudu. Elikkä siellä on Tää Siellä on yksi 2 pelaajan squad ja yksi 1 pelaajan squad. Sille ihan kaikki mahikset on. Me ollaan alueella. Varokaa sitä kattokaveria, että se saa ammu sieltä. Katon katolla. Kiva oli jo. Enemmän nearby. Tuossa oli yläpuolella justi. Että kun ne on pahasti nyt siellä. Tiputtu. Ai. Kaataa tämä ylös siitä. Ei oo pleittiä. Sinne, No sä oot tuosta pleittiä. siellä vaan ootte hetken. Nyt on 2 yhtä vastaan. Tuolla. Siellä ei oo pleittejä enää. Joo. Jee! Oh, No ja vielä voittoa tuli. Joo. tää oli kyllä niin paska matsi siinä, että voitettiin.